Tervetuloa tähän sänkytreeniin. Eiköhän liikuta meidän tämän päivän jaksamisella. Eli kuuntele kehoos, tee sen verran kun tuntuu hyvältä. Aloitetaan makuuasennosta. Tartu johonkin tyynyyn tai pehmoleluun. Lähdetään vähän lämmittelemään rintakehää tekemällä tommoitteita tyynyn puristuksia. Eli tuot aina tyynyn tonne ylös ja puristat sitä molemmilla käsillä niin, että rintalihakset aktivoituu. Ja muista, että sä et tee tätä väärin. Vaikka tuntuisi siltä, niin lupaan, että et tee. Just noin. Tosi hyvä. Ei haittaa, että vaihteletko käsien välillä vai et. Sitten lähdetään viemään tyynyä meidän taakse. Ja sitten kun tuot takas eteen, niin aktivoi vähän noita sun lapoja, eli selkälihaksia. Tunnustellaan, miltä selässä, rintakehässä tuntuu tänään. Onko kipeätä? Voiko hyvin? Sitten voit heittää tyynyn pois. Ja lähdetään tuomaan meidän polvia kohti rintaa. Voit tehdä tämän niin, että polvet ihan suoristuu, tai pidät koko ajan polvet koukussa. Niin pienellä tai isolla liikeradalla, kun tänään tuntuu hyvältä. Voit tuntea siellä jo pienen poltteen vatsassa. Sitä me halutaan, mutta muista hengittää. Hengitetään tässäkin. Hengitetään koko tämän pienen liikuntahetken ajan. Tullaan meidän kyljelle. Lähdetään tekemään tommoitteita yhden käden dippejä. Eli meidän rintakehän yli tulee toi toinen käsi. Ja vähän niin kuin olisit nousemassa sieltä sängystä, mutta et kuitenkaan nouse. Niin tommoitteita pieniä käden ojennuksia. Tällä vahvistetaan meidän ojentajia. Tai ainakin herätellään niitä. Tee sen verran isolla liikeradalla taas kun haluut. Jos alkaa tuntua kyynärpäässä, tee vähän pienempää liikettä. Jos ei tunnu hyvältä, saat aina skipata liikkeen. Sitten ojenna sun jalat ja ojenna toi alla oleva jalka ja lähde nosteleen sitä. Vahvistetaan meidän lähentäjiä. Ei haittaa, vaikka jalka ei paljon sieltä nousisi. Mustakin tuntuu, ettei se siellä nouse ollenkaan. Tää on yllättävän raskas liike. Ja vaihdetaan meidän kylkeä. Menee tosi hienosti sulla. Vaikka just nyt pitäisi taukoa, niin menee hienosti. Tehdään sillä toisella kädellä noita dippejä. Eli työskentelevä käsi on aina se, joka tulee meidän rintakehän yli. Hienosti menee. Vielä muutama näitä. Sitten tehdään noi lähentäjät. Mullakin alkoi tuntua ihan kunnolla ojentajissa. Eli sitten suoristat tuon alla olevan jalan, koukistat päällä olevan jalan ja lähdet nostaan suorana sitä alla olevaa jalkaa. Taas, jos tuntuu, että teet väärin, niin pääasia, että liikut ja että ei tule mitään kovia kipuja. Jos tulee kovia kipuja, koita säätää vähän sen asentoa. Sitten mä pidin pienen lepotauon tossa, voit pitää itsekin. Sitten tullaan vatsalle, päinmakuulle. Vähän niin kuin tuolta olisit nousemassa, mutta et taas kuitenkaan nouse. Eli tämä teit sfinksipunnerruksia. Jos otat kädet ylös, niin sitten harjoitat enemmän sun selkälihaksia. Ihan voit tehdä kummin tuntuu tänään paremmalta. Jos alkaa tuntua ranteissa, nosta kädet ilmaan. Pienet nostot riittää. Sitten tuo kädet suoraksi sivuille ja lähdet nostaa vähän niin kuin olisit lintu lentelemässä jonnekin. Tällä aktivoidaan meidän selkälihaksia. Lavat työskentelee. Ja meidän takaolkapäät työskentelee myös. Menee superhyvin. Sitten tuo vähän tonne alaviistoon kädet
ja tee sieltä samanlaisia pieniä nostoja. Ei tarvi olla mitään äärimmäisiä. Hyvä. Pieni lepotauko taas siinä ennen kuin tullaan konttausasentoon. Kyllä se sieltä herää. Noniin, nelinkontin. Lähdetään tekemään tuommoitteita koiran pissimisliikettä, eli koukistuneella jalalla lähdet viemään polvea poispäin itsestäsi. Aktivoidaan meidän pakaraa. Ja mä menin tollain mun käsivarsien päällä, niin voi mennä, jos alkaa tuntua ranteissa ikävältä. Hyvä. Pikkulapsen lepoasento tähän väliin. Sitten hakeudu semmoitteeseen asentoon, missä on mukava olla. Mä menin tollain selinmakuulle. Aseta sun kädet sun vatsalle, jos pystyt. Ja lähde hengittelee ihan rauhassa. Muistuttele itsellesi, että kaikki on hyvin, vaikka kaikki ei olisikaan hyvin. Sä oot turvassa tässä hetkessä. Sä oot tehnyt upeasti tämän treenin. Ja sä ansaitset levätä, sä ansaitset kaikkea hyvää. Mä toivotan sulle oikein ihanaa loppupäivää ja loppuviikkoa. Toivottavasti nähdään uudestaankin. Laita kanava tilaukseen, jos kaipaat lisää tämmöitä lempeitä liikuntahetkiä. Ja kommenteissa saa esittää toiveita tulevaisuuden treeneihin.